Okei. Sä oot hakenut Otava-opistolle kesätöihin. Kyllä. Ja meillä on täällä kesätöissä siivoaja-apulainen, keittiöapulainen ja talonmiehen apulainen. Voisin ekaksi kysyä sulta, ennen kuin kysyn, että mitä näistä kolmesta sinua kiinnostaa, niin esittele itsesi lyhyesti. Minä olen Ali Hussein, afganistanilainen. Tällä hetkellä opiskelen peruskoulua ja asun Hirvensalmella. Olen asunut Suomessa noin 2 vuotta ja minulla on perhe Suomessa. Joo. Hyvä. No näistä 3 vaihtoehdosta, mitä mä äsken mainitsin, niin mikä niistä 3 työstä kiinnostaa sinua eniten? Keittiöapulaisesta. Okei. No miksi just keittiöapulainen? Ruoka on hyvä. No, keittiössä tekeminen ruokaa, laittaminen ruokaa on hyvä. Minä tykkään siitä. Joo. No, missä sä oot, jos sä ajattelet ihan ei pelkästään tätä keittiötyötä, mutta yleisesti, niin missä sä oot erityisen hyvä? No, minä olen ahkera ja olen sosiaalinen henkilö ja opin nopeasti ja minulla on kyky toimia toisen kanssa, eli tulen toimeen toinen kanssakin. Joo. No entäs sitten, jos ajatellaan tää toisinpäin, niin missä sä oot kaikkein heikoin? Et mitkä on semmoiset, mitä sä halusit kehittää itsessäsi ja tulla paremmaksi? No, varmaan kielitaito ehkä on vähän heikko, ei ole niin heikko, mutta kuitenkin on jotkut sanat, en tiedä vielä, mutta ei muuta. Joo, ihan hyvä. Tuosta kielitaidosta, niin sä puhut nyt suomen kielestä, mutta mitä muita kieliä sä puhut? Mun äidinkieli on persia, eli dari, ja puhun vähän englantiakin. Joo. Eli no ajatellaan, miten jos sä oot keittiössä töissä ja sä oot jakamassa siinä ruokaa ja täällä on kesällä paljon tämmöisiä kurssilaisia, jotka kaikki ei puhu välttämättä suomea. Jotkut voi puhua englantia, jotkut saattaa puhua vain ruotsia. Mitä jos joku tämmöinen ruotsalainen vaikka tulee ja puhuu sulle ruotsia, niin mitä sä sanot, tai mitä sä teet siinä tilanteessa? Minä en osaa ruotsia, mutta yritän puhua englantia hänen kanssa. Jos ei onnistu, mä pyydän työkaverilta apua auttamaan minua. Joo. No, minkälaista työkokemusta sulla on? Onko sulla niinku aikaisempia työpaikkoja, mitä sä voisit mainita? Viime kesänä mä olin palvelukeskuksessa vanhan kodissa melkein 2 kuukautta ja sain sieltä palautus ja hyvä merkitystä. Ja, olin vain siellä 3 kertaa. Okei. Onko muuta työkokemusta? Minä olen ompelija. Minä osaan ommella vaatteita ja korjaan niitä. Joo. Entä vapaaehtoistöitä? Kyllä mä oon SPR:n jäsen ja Hirvensalmen osaston hallituksen jäsen. Joo. Mitä sinä voisit antaa tämmöistä lisäarvoa tähän keittiöapulaisen töihin? Mitä sä voisit tuoda lisää sinne? Miksi me pitää ottaa sinut töihin? No kun minä tulen tekemään töitä, aina tulee hyviä ideoita ja mä voin ehdottaa niitä ja parantaa
ruokaa ja parantaa ympäristöä ja ruokasalia. Joo. No mitä sä harrastat? Mitä sä teet vapaa-ajalla? Joskus pelaan biljardia, jalkapalloa ja luen kirjaa. Ja internetikin on. Joskus pelin tietokonepelejä ja joskus chattailen. Joo. No mitä sitten niinku ajattelet tehdä isona? Miksi sä haluat isona? No mä varmaan peruskoulun jälkeen menen lukioon ja lukiosta yliopistoon. No onko sulla joku sellainen linja, mitä sä oot kiinnostunut jo nyt? Joo, arkkitehti on hyvä ala ehkä ensin. Joo, eli sulla on tavoitteet korkealla. No, se on hyvä. Ehdottoman hyvä. No ajatellaan tämmönen, että niinku, sä oot ruokalassa töissä, siinä niinku palvelemassa ihmisiä. Ja sitten sieltä tulee vaikea asiakas. Minkälainen on sulle vaikea asiakas? No ehkä se tilanne äsken sanoit, että joku tulee ihan eri kieltä kuin minä. Ja on vähän vaikea selittää häntä, mutta kuitenkin pärjään vaikeassa tilanteessakin. Ja joskus on hirveä paine työssä, että on kiirettä ja pitäisi tehdä nopeasti ja tehdä nopeita päätöksiä. Pystytkö siihen? Kyllä pystyn. Joo. Ja, tiimissä on kyllä kavereiden kanssa kyllä pystymme toimimaan. No, miksi sä hait tätä työtä? No, mä halusin kokeilla ihan uusia kokemuksia ja uusia, jotka en tehnyt koskaan. Ja halusin kokeilla. Joo. No tähän työpaikkaan on tullut 20 muuta hakemusta. Niin miksi meidän pitäisi valita sinut näistä 20? Miksi sä oot parempi kuin ne 19 muuta? Koska minä tykkään siitä alasta ja olen ahkera ja voin tehdä töitä muiden kanssa, eli olen joustava ja opin nopeasti. Joo. No sä mainitsit äsken, että sä olit ollut viime kesänä töissä. Ja sitten sä mainitsit, että sä oot ollut vapaaehtoistöissä. Kyllä. Onko sulla mainita 1 tai 2 henkilöä, joka voisi suositella sinua? Joo, minun palvelukeskuksen esimies voi suosittaa minua. Joo. Eli voiko hänelle soittaa? Kyllä, voitte soittaa. Joo, se on erittäin positiivista. No onko Henrik sulla mun kysymyksiä? Ei, kyllä tässä on ihan hyvin. On kattava haastattelu tässä. No viimeinen kysymys kuuluu näin, että onko sulla jotain kysyttävää tästä työpaikasta? Ei mitään kysymystä, vaan milloin voin aloittaa töitä. No se on hyvä kysymys. Okei, mutta se oli siinä. Se meni oikein hyvin. Joo, kiitos. Käydään se läpi sille, että mitä siinä oli hyvä ja mitä on kehitettävää ehkä. Kun sä tulit sisään, se oli hyvä. Sä kättelit hyvin. Sä olit varmaan ensimmäinen, joka sanoi koko nimen. Eli yleensä ihmiset tulee ja ne sanoo vaan niinku
ensimmäisen nimen, mutta just koko nimi, niin kuin sä teet, hyvä. Sitten, mitä sä esittelit itsesi hyvin. Ja nuo niinku vahvuudet ja heikkoudet oli hyviä, ja sitten sä sanoit siinä vähän huumoriakin, se ei haittaa. Sä sanoit siinä jotain, hetkinen. Mä en muista, mä vaan kirjoitin tähän, että saa käyttää huumoria. Että sä sanoit jotain vähän semmoista humoristista. Se ei haittaa. Mutta ei kannata niinku vitsejä. Mutta... Sitten niinku, mitä kannattaisi korostaa, niin mä tiedän, että sä oot ollut vapaaehtoistöissä. Niin, mutta jos mä en olisi tiennyt sitä, niin se olisi jäänyt multa niinku tietämättä. Että jos sä menet S-Markettiin töihin, se ei tunne sinua, niin se ei osaa kysyä sun vapaaehtoistöistä. Et sun kannattaa se mainita, että sä oot tehnyt vapaaehtoistöitä. Koska sitä arvostetaan. Silloin kun esitän itse mainonta, että minä harrastan näin ja mä olen vapaaehtoisen SPR:n jäsen. Joo, sä voit vaikka laittaa se siinä alkuesittelyssä silleen, että kun nyt kuitenkin haetaan työpaikka, okei, jos sä tutustut tyttöihin tai jotain vastaavaa, niin ei se silloinkaan varmaan haittaa, mutta niinku, nyt kun haetaan töihin, niin kannattaa niinku korostaa kaikkea sitä, mitä sulla on niinku kokemusta työelämästä. Että mä oon ollut täällä töissä aikaisemmin ja mä nautin töistä täällä ja sitten vapaa-aikana mä teen SPR:lle vapaaehtoistöitä. Kannattaa niinku korostaa sitä. Niin, ja mun mielestä niin lisää tuohon, mitä Samuli sanoi, että kun sä korostat sitä vapaaehtoistyötä siinä, koska sulla ei ole niin paljon työkokemusta, se on jo merkki siitä, että olet oma-aloitteinen. Sä haluat kehittää itseään. Se on jopa niin kuin opettajan työpaikalla joskus kysytään, että no onko teillä mitään harrastuksia, teetkö te vapaaehtoisesti? Se on aina plussaa. Että sitä pitää kohottaa. Sitten on hyvä, että sulla on suosittelija. No oikeastaan tämä suosittelija, silloin kun sä kirjoitat työhakemuksen, niin sen työhakemukseen voi jo kirjoittaa suosittelijat. Että jos sä kirjoitat, koska siis nythän sulla on käynyt hyvä tuuri, että sä oot päässyt työhaastatteluun. Koska jos tänne tulee 20 hakemusta, niin niistä valitaan ehkä 3. Eli sun pitää jo siinä hakemisvaiheessa erottua niistä muista. Niin sen takia siihen hakemukseen kannattaa laittaa jo ne suosittelijat. Ja normaalistihan tämä kysely menee sille, että okei, meillä on kysymyksiä, mutta sitten jos sä oot laittanut sen hakemuksen, niin me on luettu se. Ja me katsotaan siitä hakemuksesta sille, että jos sä sanot vaikka, että olen palveluhenkinen tai tykkään olla ihmisten kanssa, niin millainen on sinun mielestä hyvä palvelija? Voisi kysyä näin. Jos sä sanot, että sä oot hyvä, niin sitten mä voin kysyä, että no mikä on sun mielestä hyvä? Voitko sanoa yksi asia, mikä oli mun mielestä erittäin hienoa? Siinä lopussa hän sanoi, että milloin voisin aloittaa. Ei tarvitse olla niin kauhean siis itsevarmaa, mutta esimerkiksi, että toivon pääseväni niin henkilökohtainen haastelu. Toivoisin pääseväni henkilökohtainen työneuvottelu tai työpaikan tai jotain tämmöistä asiaa. Että sä vähän niin kuin oot valmis, sä näytät, että kyllä mä hoidan tämän asian ja osaan johtaa tämä tilanne. Vai mitä sä mieltä sanot? Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että sille, niin kuin just sulla oli sopiva itsevarmuus, ei liian sille henkseleitä paukutelle, mutta silleen, että niin kuin tarpeeksi itsevarma. Sä olit mun mielestä itsevarmuudella just sopiva. Että mulla itsellä esimerkiksi on aina vaikeuksia olla tarpeeksi itsevarma. Että se on vaikeaa myös olla itsevarma. Mutta se on plussa ja kenties tuo viimeinen lause olisi voinut kenties, se olisi voittanut se työpaikka. Siinä. Kun toistetaan, että no jos sinä pyydät minut, mä olen ilme kiitollinen ja I miss. Mutta ihan rohkeasti vaan. Ja tämä viimeinen kysymys on aina sille, että mitä sulla on kysyttävää tästä työpaikasta. Se on aina viimeinen kysymys. Niin siinä on hyvä, että jos sä oot lukenut sen, vaikka että jos sä haet vaikka Otava-opistolla, niin sä voit käydä Otava-opiston verkkosivut lukea ennen sitä. Ja sit sä tiedät jotain semmoista niinku,
vähän enemmän. Että sä voit tietää vaikka, että tämä on 120 vuotta vanha. Niin sitten sä voit sanoa, että niin mä luin verkkosivuilta, että tämä on 120 vuotta vanha. Että täällä varmaan keittiöapulaisenakin näkee sitä historiaa. Että jotain semmoista niinku tuoda semmoista, että sä oot... Voin sanoa näin, että mä luen teidän historiaa ja se on hieno historia. Olen tyytyväinen siihen, että voin olla historiassa, teidän historiassa tai semmoinen. Tämä voi tulla sellainen kysymys, että Samuli tai minä voi kysyä sulta, että no, mitä sinä tiedät Otavan opistosta? Joo, just näin. Ja mitä sä tiedät sun tulevaisuuden työpaikasta? Ja enemmän kuin sä tiedät, paremmin. Kyllä. Mutta ei siinäkään tietenkään liikaa. Ei liikaa, että kaikki. Mutta yleensä. Joo, ihan yleisesti. Joo, hei, tosi hyvä. Kiitos. Mitä se istuminen? Mun mielestä se oli myös niin. Oli se. Kato ne kädet. Oli Joo. Se oli vähän niin kuin itsevarmaa siinä ja antoi hyvää tämmöinen vaikutelma siinä. Kiitos. Jes, hyvä. Kiitos. Joo, kiitoksia. Otetaanko vielä yksi? Joo. Kuka on seuraava? En tiedä, mä sanon niin. Kuka? Sano joku. Pyydä joku. Joo. Se oli hyvä. Mutta Mossen oli yhtä hyvä.